Hei, Antti Teleskooppi.fi verkkokaupasta tässä. Tällä kertaa haluan esitellä teille Pulsarin Accolade 2 LRF XP50 lämpökiikareita. Näillä lämpökiikareilla pystytte erottamaan täydellisessä pimeässä kohteen tuommoisen miehenköriläinkorkuisen jopa 1,8 kilometrin päästä täydellisessä pimeydessä. Tässä, kuten muissakin uusissa kakkossarjan Pulsar-laitteissa, on erittäin herkkä lämpökenno. Eli sen mahtavan havaintoetäisyyden lisäksi tällä pystytään erottelemaan jopa 40 millikelvinin, eli suomeksi sanottuna 1/25 celsiusasteen lämpötilan vaihtelut. Eli todella ennennäkemätöntä tarkkuutta siinäkin suhteessa. XP50 on siis, koska kyseessä on lämpökiikarit, on kaksi okulaaria ja yksi iso 50 mm linssi. Lämpökuvakennon tarkkuus on 640×480 pikseliä 17 mikronin välillä. Ja Accolade 2 LRF XP50 on mukana IPS7-akku, jolla sitten saadaan virta kestämään 9 tuntia noin niin kuin normaali lämpötiloissa. Lisäksi voidaan nostaa siihen sitten vielä vähän tehokkaampaa IPX14-akkua, jossa on sitten jo niin paljon virtaa, että sillä menee kyllä koko päivän tai läpi yön. Mukana on sisäänrakennettu laseretäisyysmittari, jolla pystytään 1 metrin tarkkuudella määrittämään sitten jonkin tietyn kohteen etäisyys metrin tarkkuudella kilometriin asti. Käyttö on helppoa kaikille, jotka on aikaisemmin käyttänyt esimerkiksi Trail-lämpökiikaritähtäimiä tai sitten aikaisempia Helion lämpökameroita tai Accolade-lämpökiikareita. Kaikki toiminnat tapahtuu näiden laitteen päällä olevan 5 painikkeen avulla. Tarkennus on erittäin helppoa. Tässä on tarkennusrengas, jolla sitten haetaan se oikea etäisyys, miltä tämä lämpökohde halutaan tarkkailtavaksi. Erilaisia lämpöprofiileja on 4. Eli siellä on kalliotila, metsätila, kaupunkitila, näin suurin piirtein käännettynä, ja sitten on käyttäjätila, jossa kaikkia niitä muuttuja voidaan säätää käyttäjän omien mieltymysten mukaan. Ja tietenkin ne erittäin laajat kirkkaus- ja kontrastisäädöt takaa sen, että siellä se kohde löytyy säässä kuin säässä, ilmalla kuin ilmalla, koska tämä lämpökuvakennohan on aivan täysin kykenevä toimimaan sekä päivällä että yöllä. Sillä ei ole mitään väliä. Paistaako aurinko vai oliko ihan pilkko pimeää? Laite on kokonsa näiden kevyt. Näin kyllä sanotaan, että yhdellä kädellä käytettävä laite tämäkin. Ja 3 vuoden takuu, kuten muillakin Pulsar-laitteilla. Ja hinnat on näissä tullut alaspäin. Tämän saa omakseen 4 690 € hintaan. Ja tässä nämä asiat pääpiirteittäin suosittelemme ja löytyy teleskooppi.fi verkkokaupasta. www.teleskooppi.fi. Nähdään taas ensi kerralla.